oikein hyvää huomenta. Se on taas arkeen lähtö. Auto käynnistynä tietysti ei mitään ongelmaa. Sitten putsataan auto lumeesta. Paljon on lunta auton päällä ja sen jälkeen lähdetään ajelemaan. Ja moottorin vikavalo. Minä en tiedä mikä tässä on oikein hätänä, kun aina kun ensin 30 pakkasta, sen jälkeen seuraavana aamuna auto on roikassa 2 tuntia, niin aina syttyy moottorin vikavalo. Jotakin kaasuläpää jumi ja se herjää. Ja tien päällä tuas. Eli tosiaan jostain syystä näin pakkasilla vaivaa tommonen moottorin vikavalo. Ja kaasuläpään sovituksesta se sanoo jotakin, eli onko se sitten jumissa vai asento on mukaan väärä. En tiedä miten se aina tulee noin kovien pakkasten jälkeen. Mutta samaapa se. Tuossa on nätti päivä. -7.5 astetta. Aurinko paistaa pilvettömältä taivalta ja oikein hyvää meininki meneillään. Ja lähin taas tässä E90 käymään, pitää pyörä työmaalla, niin tässä on nyt sitten matkalla aikaa vähän rupaatella teidän kanssa. Nyt on tullut näitä välivideoita pihalle ja on vähän veilokityyliä ja tämmöstä niinku normielämää. Niin ootko tykännyt? Tehdään semmoista sisältöä, mikä teitä kiinnostaa ja mitä te tykkäätte katsoa. Vai joo, se on näin keskiviikkopäivä. Vielä ei ihan pääse tallille, vasta perjantaina. Perjantaina pitää käydä hakemassa vähän E30 M3 osaa. Tai no hakemassa ja hakemassa tähän kaijaan, niin ne tulloo. Ei tarvi erikseen lähteä minnekään. Semmonen hyvä palvelu rupesin tinkkaamaan osille, että se on se hinta toimitettuna. Tai sisältäen postit, mutta sitten se loppuunsa olikin, että no hän on tulossa kaijaan, niin että hän tuo tullessa. Että no oikein hyvä homma. Ja nyt on keskiviikko ja odotellaanhan sitä, että päästään sitten hakemaan niitä osia tuossa perjantaina. Tai yksi osa siinä on kriittinenkin osa, kun miettii tuota voimansiirtoa. Alkaas tässä jo olla kuumotukset. Haluais tämä E90 se teipattavaksi, mutta vielä joutuu jonkun aikaa oottelemaan. Hirveen näköistä ja hirveetä liittyä risteyksistä tielle, kun ei täällä näe yhtään mitään. On penkat joka suuntaan eessä. Onneksi kesää tulloo pikkuhiljaa, mutta mikähän se kun tähän aikaan on kaikki lähtenyt liikenteeseen. No niin. Ja siihen minä vielä tämän päivän puolella tästä. Joo. Oho, onpas liukasta. Toivottavasti Kalle tällä viikolla saisi vähän eteenpäin sitä teippihommaa. Onko muille perushommaa, että näin arkena, kun tulee osia, niin sitten näyttää kämpässä tältä, eli joka paikka on täynnä näitä. Tämmönen puskuri, niin ei se näytä niin kovin isolta silloin, kun se on autossa paikallaan, mutta tuoppa se asuntoon, niin se on ihan törkeen kokoinen. Tosiaan näin ennen teippausta, niin siinä olisi E90 uusi etupuskuri. Se on hyvä tässä vaiheessa päivittää. Mulla on tuo vakiopuskuri rikki, siinä on semmonen kuitusplitteri. Se on tuossa parin talven aikaa ottanut aika paljon osumaa, niin se on parempi päivittää sitten tässä vaiheessa vielä ennen tuota teippausta, niin ei tarvi sitten teippuuttaa monneen kertaan. Tässäkö meidän laittaa niin sanotusti boksi auki ja katsottaa mitä sieltä oikein löytyy, minkälainen puskuri siellä on. Ja se, että tämä on vasta puoli hommaa, se, että tämä on aukassee tähän, mutta se pitää sitten vielä saada siirrettyäkin sinne tallille. Ja yleensä nämä ei kovin hyvin sedaniauttoon mahu. Toki tämä etupuskuri on ehkä sen kokoon, että se saattaisi mennä, mutta niin kuin takapuskuri niin ei ollut mitään toivoa. Ei mahtunut edes Transitin konnektiin, se piti hakea peräkärrin kanssa. Se on aina oma hommansa sittoo sitten ne peräkärriin ja näin, se on hankalaa. Tai onko teillä muilla tämmöisiä ongelmia näiden autohommien kanssa? Täällä on ilmeisesti kaikki tarvikkeet. Kiinnitystarvikkeita, sitten verkot kummallekin puolelle. Eli semmonen. Näyttää kyllä oikein mukavalta, ainakin tuohon vakiopuskuriin verrattuna. Toivottavasti se vielä istuukin.
Ja nyt ihan varmasti joku ihmettelee, että kun tähän asti ollaan menty nyt E30 kanssa sillä niin orkkis tyylillä pelkästään orkkisosia, että mites nyt tuli tarvikepuskuri, mitenkä tämä on mahdollista, niin siihen on yksi helppo selitys. Ei voi käyttää alkuperäistä M3 etupuskuria, koska se on paljon leveämpi ja siinä on toisenlaiset ajovalot. Eli jos haluaisi käyttää alkuperäistä M3 etupuskuria, pitäisi uusia konepelti, pitäisi uusia etulokarit, pitäisi uusia ajovalot ja sitten luonnollisesti se etupuskuri. Eli siis menis kaikki keulaosat uusiksi, niin sen takia nyt mennään tämmöisellä M3 Styleen puskurilla, niin kuin se on se takapuskurikki. Moniko tunnistaa itsensä tuosta, että tosiaan kämppään tulee aina kannettua sitä tavaraa, auto-osia kun tulee, ennen kuin ne saa vietyä tallille, tai kaikilla ei välttämättä olekaan tallia, niin ennen kuin ne saa jonnekin muualle vietyä, on se sitten vannetta tai puskuria tai mitä tahansa, niin moniko harrastaa tuota samaa, että siellä on kämppä täynnä niitä osia. Eihän nuo puskurit noin pahvilaatikossa, niin eihän ne ole mitään sisustuselementtejä, mutta pakko on pakko. Mutta siinä olisi homma, ruvetaan se sitten sovittelemaan paikalleen. Sen jälkeen, kun se on sovitettu paikalleen, niin saisi pikkuhiljaa ruveta suunnittelemaan auton vientiä sen teippaukseen. Jahka Kalle sitten kerkiää hoitaa sen ja katsotaan aikataulu, että milloinka se sitten on sen aikaa. Mutta hyvällä mallilla. Paljon on suunnitelmia tälle keväälle ja koetan panostaa näihin somehommiin entistä enemmän. Monipuolisempaa sisältöä ja ennen kaikkea enemmän. Moni on sanonut, että olisi kivaa katsoa pitempiä videoita ja olisi kivaa, kun tulisi useammin video, niin nyt tulee. Ei välttämättä juuri pitempiä, mutta ainakin paljon useammin. Ei ole vieläkään löytynyt tähän tuota mustaa sisäkattoa. Nyt on toki jäänyt ehtiminenkin vähän vähemmälle. Olen minä aina katsellut silloin tälle, mutta tässä on ollut paljon kaikkea muuta panostanut näihin videohommiin, niin sen takia on vähän jäänyt taka-alalle. Vielä minä sen homma ja vielä minä sen vaihan tuohon. Milläs mallilla teidän projektit on? Onko käyttöautoa tullut laitettua talavella? Onko harrasteautoa tullut laitettua talavella? Vai onko ihan semmonen tilanne, että olisi auto valmis kesälle, kunhan tästä vaan lumeet sullaa pois, niin pääsis suoraan ruissailemaan. Mä voin sanoa, että neliovisella E30 pääsee ajamaan ja E90 pääsee ajamaan, mutta muilla ei sitten tarvihekaan vielä haaveilla ajamista. E-merkitystä ei passo pilata kiireellä. Tässä pitäisi koittaa lähiaikoina tehdä teillekin se työ kysytte, minä vastaan. Mulla on vieläkin ne kysymykset tallessa, mitä minä laittelin tuossa Instagramissa. Toki laittakaa myös tämän videon kommentteihin kysymyksiä, jos haluatte lisää niitä sille videolle. Teen sitten sen mukaan semmosia videoita niistä. Jos on joku mieltä askarruttava kysymys, niin jätä ihmeessä kommenttiin se, niin minä sitten videolla vastailen. No se oli kyllä mahtava kysymys, mikä tuli, että milloin ostat Vakki-konsernin tuotteen. Vaikka se kuulostaakin siltä, että minä olisin ihan pemarimies. No tietysti käytännössä suurin osa minun autosta on ollut pemareita kahta lukkuun ottamatta. Mutta en minä silti sano, ettenkö minä voisi jollain muullakin merkillä ajaa. Ja kyllä minä tosiaan vahvasti luulen, että jossain vaiheessa se on semmonen, mikä liippaa Vakki-konsernia. Eli jonkun näköinen urheiluauto siis. Jos ei välttämättä superauto, ainakaan nyt ihan alakkuun, mutta urheiluauto kuitenkin. Mutta se on sitten myöhemmin se, kunhan saa tästä nämä kaikki muut ensin hoidettua alta pois. Mutta jotenkin se kuulostaa niin kaukaiselta ajatukselta, että semmosen ostas. Mutta sitten kun miettii, että kunhan M3 on valmis, Avo on valmis, niin jos, huoma, jos, tämä on täysin kuvitteellinen tilanne, jos ne myis pois, niin käytännössä saisi jo ostettua jonkun oikein urheiluauton. Eli vaikka joku 360 Ferrari, semmosen pystyisi ostamaan suurin piirtein niillä rahoilla, mutta mulla ei ole tarkoitus myyä pois E30, ei varsinkaan M3:sta. Ainahan se on mukava miettiä, että sillä ei olisi jonkun sortin mahdollisuus olemassa, vaikka sitä ei käyttäiskään, ainakaan heti. Se mahdollisuus tuommoisessa se ei häviä minnekään. Onneksi M3:stenkin hinnat vaan nousee toistaiseksi. Mutta kyllä tässä niinku tarkoitus on kerätä semmonen mahdollisimman laaja autovalikoima, että sitten kun on ikkää vähän enemmän, niin löytyy vaikka minkälaista autoa tallista, niin siihen sitä tässä pyrkii. Mutta minäpä saavun tässä tänne työpaikalle, niin jatketaanpas tuossa sitten jonkun ajan kuluttua. Teillähän tässä ei mene kuin muutama sekunti ja mulle menee useampia tunteja, mutta jatketaanpas sitten. Ja näin siinä vierähti vaan melko monta tuntia.
sitten kun ramppaa kalakattamaan ja lähdetään ajelemaan kotia kohti. Mutta on kyllä oikein mahtava päivä. Ei ole kuin muutama aste pakkasta ja aurinko paistaa ihan pilvettömältä taivaalta. On niin nätti keli kuin vaan voi. Semmonen oikein keväinen. Kyllä se kesä vielä sieltä tulloo. Muistetaan käyttää sitä vilikkua, kun parkkipaikalta lähdetään, ihan samaa jatko Pemarilla vai Fordilla vai Opelilla vai ihan millä tahansa, niin aina käytetään niitä vilikkuja. Moni mieltä, että Pemaristit ei käytä vilikkuja, mutta minä olen kyllä hyvin niin eri mieltä. Kyllä Pemaristit käyttää vilikkuja. Ja ainakin minä. Mutta on kyllä. Ei oikein voi sillä sanoen kuvailla, miten mukavalta tuntuu, kun on tämmönen keli. Jotenkin piristää päivää niin hirveesti, kun ei ole huono keli. Ja kuraa lentää. Sitten pieniä kiihdytyksiä. Kylmä kone ei kehtaa hirveesti huuattaa, mutta aina voi vähän kiihdyttää. Ja tulipa sitten vielä tuosta F31:stä mieleen. Siinä ei oikein puolen sivuvilikku, se mikä on peilissä, niin se ei toimi. Sitten minä rupesin tuossa viikonloppuna, että minä korjaan sen. Ja se, että meinaat saa peilin kuoren pois, niin pitää irrottaa peilin lasi. Ja se, että haluaa sen vilikun pois, niin silloin pitää irrottaa peilin kuori ja lasi. No, siinähän minä sitten katoin, että miten se on kiinni ja rupesin varovasti nitkuttelemaan ja sitten semmonen nytkähys tuntui. Jes, se lähti irti. Ok, se vappautui sieltä kiinnikkeestä, mutta samalla sitten rapsahti peilisärki. Että se siitä vilikun korjauksesta, se on. En sitten irrottanut sitä kokonaan, että se ei sitten särry enempää se peilinlasi. Itse asiassa uusi peilinlasi taitaisi olla tuossa jo noudettavissa. Näköjään aina jos pitää peilihommia tehdä, niin saa uuden lasihommata ennen kuin aloittaa mitään. Mutta ei passaa lannistua. Se jos ei se ekalla onnistu, niin sitten koitetaan uudestaan ja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan. Ja sitten kun se onnistuu, niin sitten voi jää juhlia, että jes, nyt se onnistuu. Eikä passaa olla sillä, että kun eka kerran tulee tuommoinen, niin olla en enää milloinkaan kokeile. Myönnähän teidän kanssa taas sitten tuossa iltapäivän puolella.